Ja piip. Hei morsot rakkaat Indigo Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja tää on kaikkien elementtien yhteinen tulkinta auringonpimennykseen. Eli meillä on auringonpimennys härässä 30. huhtikuuta 2022. Jos joku ei sattunut tietää vuotta, mä tiesin, mulla on kalenteri seinällä. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä haluan vielä muistuttaa, että mua pystyy seuraamaan kanssa Instagramissa ja Facebookissa. Indigo Ilves Tarot, mut löytää sieltä. Ja jos sulla kiinnostaa tilata henkilökohtainen tarot-tulkinta, niin ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalla. Klikkaa sitä väkästä, siellä on hirveä määrä tekstiä, mutta on ystävällinen ja luen aika tarkkaan läpi. Elikäs, auringonpimennys härässä. Sitten alkaa pimennyskausi. Sitten meillä on kuun pimennys Skorpioonissa 16. päivä, eikö niin, toukokuuta. Mä teen sitä sitten oman videon lähempänä. Mutta näähän tuppaa tuomaan muutoksia meidän elämään. Auringonpimennys se paljastaa asioita, näyttää osa-alueita tai asioita meidän elämässä, mitkä ei toimi. Ja uudelleen ohjaa meidät sitten sinne, missä meidän kuuluu olla. Ja ne muutokset ei välttämättä ole kaikkea laalaa ja hattaraa. Se voi tuoda mukana isojakin muutoksia eri asioissa. Esimerkiksi työpaikka saattaa lähteä alta. Tai saattaa tulla äkillinen muutto. Tai joku ihmissuhde saattaa päättyä. Mutta ne on sitten sen takia, että me saadaan vaikka parempi duuni, parempi koti. Tai ihmissuhde, missä meidän kuuluu olla. Sitten meillä on myös Beltanen juhla, sapatti, 1. toukokuuta. Niin, sehän juhlii hedelmällisuutta, sitä justiinsa. Ja senkin vipoja on tässä nyt. Eli ota se, mikä resonoi, jaka loput se tiedät, mitkä viestit on sulle. Eikä kannata huokasta helpotuksesta, jos nyt tasaan 30. päivä ei mitään tapahtuisikaan, koska tämähän vaikuttaa vielä kuukausia eteenpäin, tämä auringonpimennyksen energia. Ja tosiaan tämä oli tämä Black Moon astrologipakka, me mulkoillaan siitä. Ja meille tuli Uranus, Genius. Pakan pohjalle jäi kuu, sielu. Asioihin tulee valostusta, missä on ollut pimeätä. Onko valostussana? Se on sana nyt. Mä keksin aina uusia sanoja, kun mä kanavoin. Mä aion luntata teille tätä täältä. Eli yllättävä, äkillinen yllätys iskee, mikä saattaa aiheuttaa kaaosta. Olkaa hyvä. Riittääkö tämä tähän auringonpimennyksen luennaksi? Varmaan. Uranus on suuri herättäjä ja hän on täällä sinua herättämässä. Mä en aio lukea tästä kaikkea, älkää huoliko tai kääntää. Uranus avaa kanavia korkeampaan minään, korkeampaan tietoisuuteen ja tuo tarpeellisia muutoksia, joita ei voi enää välttää. Kun Uranus-kortti hyppää luentaan, yllätyksiä ja äkillisiä muutoksia tulee ihan varmasti tapahtumaan. Eikä se tule välttämättä olemaan mikään lempeä sunnuntai ja jelukyyti. Asiat voi muuttua hyvinkin eksentriseksi, jopa shokeraaviksi. Eikä yleensä sillä tavalla niin kuin sä olisit odottanut, että asiat tapahtuu. Mutta älä ajattele, että nämä manifestaatiot on niin kuin vääriä sinulle, vaan sen sijaan mene sen flown mukana, mene näiden muutoksien mukana,
ja katso, miten sun elämä muuttuu ja muokkaantuu. Ei just niin kuin sä ennakoit, vaan paremmaksi lopulta, aina paremmaksi. Kohti sitä korkeampaa parasta kaikille meille. Sä voit tuntea tällä hetkellä olos hermostuneeksi tai jännittyneeksi jostain erityisestä syystä. Mä oon ainakin pimennysaikaan, auringonpimennys varsinkin, semmoista helvetin aivosumua. Mä oon vähän niin kuin zombi. Tervetuloa kerhoon, jos teilläkin on tällaisia ihania oireita. Asiat saattaa tuntua, että ne niin kuin nopeutuu tai muutoksia tapahtuu vasten sun tahtoa. Mutta ei ole hyvä idea vastustaa näitä muutoksia. Ja paras lähestymistapa näihin muutoksiin on, että mitä mahdollisuuksia tämä sulle tuo ja mitä sä voit tästä oppia. Tämä on lopulta hyvin vapauttava voima, joka tarjoaa sulle uuden polun sun elämässä tai jollain elämän osa-alueella. Kaiken kaikkiaan tämä kortti meinaa sitä, että sun elämä on aikeissa muuttua hyvin isoilla tavoilla. Ja Uranus-kortti sanoo, go with it and see what happens, eli mene mukana ja katso mitä tapahtuu. Ja sitten kuu oli pakan pohjalla. Kuu puhuu sielusta. Tunteista. Mä en katso tätä ehkä nyt niin tarkkaan, mutta tämä kehottaa kuuntelemaan sitä omaa vaistoa, omaa mututuntumaa. Se puhuu mysteereistä, tunteista ja piilotetuista viesteistä. Todennäköisesti nyt, että mitä täältä myös sitten tämä Uranus-kortti mukanaan paljastaa. Miten me tunnetaan kaikkein syvimmin meidän omassa sisällä ja miten me vastataan muiden ihmisten tunteisiin? Se voi herättää muistoja kaukaa jopa menneistä elämistä. Voi olla hankaluuksia kontrolloida omia tunteita. Ja saattaa olla semmoinen fiilis, että sä haluat tavallaan pysyä turvassa ja tehdä tuttuja ja turvallisia asioita, mutta hän ei meidän anna sitä tehdä, vaan se lähtee repimään meitä sitten sinne uutta kohti. Jos me ollaan tehty olemme liian mukavaksi siellä kotelossa, niin nyt sitä tullaan meitä kiskomaan sitten vaikka väkisin pois. Kaikki ei ole siltä, miltä näyttää. Ja susta voi tuntua siltä, että sä oot hukannut sun suunnan. Tai sulla ei ole kaikkea tarpeellista informaatiota, mitä sä tarvitset, että sä voisit liikkua eteenpäin. Sä tunnet hyvin paljon, vaistoot paljon, sä oot sekalaisia viestejä ehkä, mutta sä epäröit toimia. Tuntuu vaikealta tavallaan leikata sen sumun läpi ja nähdä jonkun tilanteen totuus tai todellisuus. Ei mitään. Asiat voi näyttää pilvisiltä tai sumusilta tällä hetkellä. Avaudu sun vaistoille ja visioille unillekin. Tähän on tämmöistä hyvin feminiiniä voivaa myöskin. Vastaamattomia kysymyksiä, mysteereitä, syntymää. Joku sun menneisyydessä saattaa myös ilmestyä sun elämään. Ja mitkä romanssit alkaa nyt, voi tuntua hyvin kummalliselta, mutta silti hyvin houkuttelevilta ja tutulta. Eli ihmisiä myös entisistä elämistä saattaa paukata paikalleen. Ui, kato mikä kuun alla oli. Siellä oli aurinko.
henki, spirit. Asiat tulee näkyville, asiat muuttuu. Jos ei hyvällä, niin sitten vaikka väkisin. No joo. Semmoista sanoi hän tai he. Mulkoillaan sitten tarotit. Mitä viestejä on mun murusille örvelöille? Mitä tuo auringonpimennys härässä? 30.4.2020. Ihanaa syntymäpäivää kaikille härille. Härän kaudessa eletään. Erityisonnittelut mun armontakoneelle ja veljelle. En onnittele erikseen kaveria, jonka synttärit meni, ja mä onnittelin sitä jo aikaisemmin. Minulla on kyllä hirveä läjä härkiä kavereina. Onkohan sekin rosva vai siunaus? Siunaus totta kai, murusia ootte. Mitä viestejä örvelöille? Huhtikuu 2022, auringon pimennys härässä. Miekkojen kutonen vakan pohjalle. Sitten maljojen 9. Maljojen 8. Ja miekkojen kuningas. Miekkoja ja maljoja. Vakanpohjimainen miekkojen kutonen. Tämä on mukava. Tämä on semmoinen hengähdystauko konfliktin jälkeen ja sitä mielen sumusta, mistä tämä kuukorttikin puhuu, niin miekkojen kutonen tulee lyhyen matikan mukaan miekkojen 5 jälkeen ja se voi meinata just sitä semmoista sumua tai jonkinlaista solmutilannetta joko omassa päässä tai elämässä noin niin kuin muuten, että tuntuu, että miten helvetissä tästä pääsee eteenpäin, mutta näin helvetissä sitä päästään. Päästään eteenpäin. Miekkojen kutonen puhuu siitä, että se ongelma ratkeaa tai ongelmat. Ei tarvita enää niitä miekkoja taistelemiseen tai vänkäämiseen, vaan voidaan siirtyä rauhallisemmille vesille. Tämä meinaa helpotusta johonkin tilanteeseen, mitä olet ehkä läpikäymässä nyt tai tulet läpikäymään, mutta tiedä, että ne pilvet hälvenee ja sumu hälvenee. Maljojen 9 puhuu toiveen toteutumisesta. Tässäkin upeassa, ihanassa, kaunissa kortissa se puhaltaa tuohon, tiedätkö, se niin kuin voi kukaan höytyvä pallo. Ja kaikki tietää, että kun siihen puhaltaa, niin sitten saa toivoa jotain. Ja totta kai se toive toteutuu. Niin ehkä tämä saattaa olla erityisesti semmoinen toive, minkä sä oot puhaltanut siihen kukkaan. Ihan vaan joku toive, jonkinlainen täyttymys tai saavutus, siis se on sulle tulossa. Mutta se vaatii liikkumista ja elämän muutosta. Siitä me ollaan puhuttu, mutta maljojen 8, kun se meinaa epätyydyttävää tilannetta elämässä, jotain, mikä ei täytä sua emotionaalissa, et saa sitä mitään, se ei täytä jotain kohtaa sussa, missä on tyhjyys. Eli sun kuuluu kääntää selkäsi tai tulet kääntämään selkäsi jollekin, ai helkkari, jollekin epätyydyttävälle asialle. Ja todennäköisesti tämä auringon pimennys tulee sen sulle osoittamaan. Maljojen 8 puhuu sitä elämänmuutoksesta, halusta liikkua eteenpäin, halusta muuttaa asioita. Ja astua kohti sitä semmoista täydempää elämää, täydempiä tunteita. Miekkojen kuningas, ilmaenergia, 2 vakavesimies. Hänellä on nyt sitä
visiota. Jos sä et ole tyytyväinen asioihin sellaisena kuin ne on nyt, niin miekkojen kuningas haastaa sut funtsimaan, että okei, miltä ne sitten näyttäisi ne asiat, jos ne olisi hyvin. Eli selkeä visio, miltä sun elämä näyttäisi, miltä sä näyttäisit, kun sä olisit onnellinen, kun sulla olisi tyytyväinen olla, kun sulla olisi tällainen täyttymys, niin kuin tässä maljujen ysissä on. Miltä se näyttäisi? Sun pitää luoda se näkymä näin tänne ja lähteä sitä kohti. Täällä on mielen selkeyttä, koska tämä miekkojen kutonen tässä pakan pohjalla, sehän puhuu siitä selkeydestä, mikä on ollut ehkä tämän sumun jälkeen. Niin sulla on selkeä mieli nähdä taas ja sä näet, minne sä oot menossa. Miekkojen kuningas tekee isoja päätöksiä ja tärkeitä päätöksiä. Tämä voi olla myös joku auktoriteettihahmo, joku viranomainen tai joku tällainen, jos oot ottanut jonkinlaista päätöstä jostain. Mutta tämä on sinä tekemässä tärkeitä päätöksiä ja luottamassa vielä itteesi. Vielä kaiken hyvän lisäksi sä luotat itteesi, että tämä on, niin kun, tämä on hyvä päätös, tämä on oikea päätös. Näin mun pitää tehdä, näin mun pitää toimia. Miekkojen kuningas, miksi olet täällä? Minne saa? Maljen ysin tarkenti maailma. Jonkun päätös, jonkun loppu. Mä voin mieltä myös matkustamista. Joku voi päästä matkalle, minne se on halunnut mennä. Ihan tälleen päätöveen joku toive, minne ollaan haluttu päästä lähtemään, niin tämä voi tulla ajankohtaisesti joillekin. Mutta maailma puhuu selkeästä näkökyvystä. Me pystytään tarkkailemaan meidän tilannetta objektiivisesti. Me nähdään, mistä me ollaan tultu. Me nähdään, mitkä kaikki päätökset, niin mukavat kuin myös ei niin mukavat. Ja tilanteet on johdattanut meidät just tähän, missä me nyt ollaan. Ja me tiedetään, mitä me ollaan niistä saatu. Ja me pystytään täten myös pudistamaan ne pölyt siitä näin. Okei, tämä on niinku handlattu, tämä on nyt tehty. Nyt mä oon valmis menemään eteenpäin. Nyt mä oon valmis saavuttamaan jotain uutta, tekemään jotain uutta. Mä näen jotenkin hirmu selkeästi täällä sen, että joku tulee näkemään tosi selkeästi. Siis jotenkin silleen mä aistin täältä semmoisen rauhan ja semmoisen selkeyden, että okei, mä tiedän, että minne mun pitää mennä tai minne mä haluan mennä nyt. Ei pitää, vaan minne mä haluan mennä nyt. Joillekin tämä on joku sellainen loppu tai päätös, mitä ollaan toivottu ja mitä ollaan odoteltu. Tämä voi olla joku valmistuminen, jonkun asian saattaminen loppuun ja sitä kohti on menty tosi ahkerasti. Joka tapauksessa jonkinlainen toive tulee tapahtumaan ja se tulee olemaan iso. Maailmankaikkeus meinaa menestystä. Maljojen kasin tarkenti, käänteinen lanttien kuningas ja sauvojen kakkonen. Eli suunta, minne ollaan menossa,
valinta tulee olemaan vastassa. Käänteinen lanttien kuningas, maa-energia, härkäkaurista neitsyt käänteisenä. Se saattaa olla epävarma, epävakaa. Onko tämä sinä vai joku muu? Epävarmalla pohjalla ollut, epävarmalla perustalla. Se ei ole tuonut sitä jotain niin kuin turvallisuuden tunnetta, mitä meistä jokainen tarvitsee. Ja ehkä se on joku se tilanne, mille tullaan kääntämään sit se selkä. Se voi olla myös epävarma asema työpaikalla. Sellainen, mä saan näin sellaisen kiikkerän, epävakaa, siihen ei pysty oikein nojaamaan, ei luoteta, että se pysyy. Ja tämä voi olla myös, niin että se ei ole kovin menestyksekäs eikä pitkäikäinen. Ja mieluummin eletään sitten siinä epävarmuudessa ja epävakaudessa, niin päätetään lähteä kohti jotain uutta ja parempaa, mistä löydetään se pysyvyys ja vakaus. Eli jonkinlainen valinta tulee kans tielle, elämän suunta. Tämä voi olla myös kaksi eri vaihtoehtoa, mikä on joillakin valittavana. Voi liittyä työhön. Tulee vahvasti joku tämmöinen ura- tai työpaikka-fiilis. Jollakin on kusipää pomo. Se tuli. Jollakin on tosi kusipäinen pomo. Ota, jos resonoi. Miekkojen kuninkaan tarkentii, miekkojen lähetti lisää ilmaa ja käänteinen maljojen nelonen. Eli se fokus tulee löytymään. Miekkojen kuningas, käänteinen maljojen nelonen ja miekkojen lähetti, ne kaikki puhuu fokuksesta, uudelleen löydetystä fokuksesta, sekä myös ideoista, selkeästä näkemisestä, sitä, että ei anneta minkään enää harhauttaa meitä. Käänteinen maljojen nelonen. No siis oikeinpäin, se voi mennä just semmoista apatiaa, keskitytään väärin asioihin, ollaan tympääntyneitä ja kyllästyneitä, ja sitten meiltä uhkaa mennä jotain upeita siunauksia ja asioita sivusuun. Mutta tämä palauttaa sen fokuksen. Miekkojen lähetti, se voi tuoda viestejä tai kommunikaatioita, puhetta, mutta myös nimenomaan niitä uusia ideoita, mitkä sitten pystyy kehittämään eteenpäin tällä miekkojen kuninkaan energialla. Eli täällä on tosi selkeästi tämä kulkenut koko tämän luennan läpi, tämä niin kuin näkeminen ja se selkeys. Ihan näidenkin, kun tässä tämä sielu puhuu just siitä sumusta, missä ehkä ollaan epävarmuudessa. Ja sitten tulee Uranus ja räjäyttää sillä salamallaan, se tuo sen ison heräämisen. Sehän sanookin, että hän on herättäjä, suuri herättäjä. Ja tullaan näkemään asiat. Ja suunnat. Mä otin väärän pakan. Auttakaa. Toisesta kuupakasta halusin katsoa, eli Moonology. Pakasta katsellaan nyt tähän loppuun vielä. Mitä viestejä tuo? Muutoksia tuo. Auringon pimennys härässä. Mitä viestejä, ohjeita, neuvoja? Disseminating moon. Take time to breathe out. Hengitä vielä kun voit. Kuulosti vaan kamalalle. Ei vaan siis niin kuin, että muista ottaa aikaa itsellesi, muista hengitellä. Jokinlainen asia on voinut tapahtua. Jonkinlainen tapahtuma, sattuma, mutta nyt keräilet itses, hengittelet, muistat levätä. Niin kuin tämäkin puhuu, että tämä
tähän niin kuin tuletaan niin kuin se pienenevä kuutauden kuun jälkeen, täysikuu on mennyt, eli joku asia on niin kuin täydentynyt tai saanut jonkinlaisen kliimaksin. Ja nyt tämä kysyy, että mitä sulla on jäänyt siitä? Tähän kortti kysyy siitä. Sä oot oppinut kokemuksista, mitä on tapahtunut. Sun ei tarvitse mennä enää sokeana vaan eteenpäin. Ota uskoa siihen, että kaikki mitä tapahtuu tai on tapahtunut on kuitenkin joka tapauksessa parhaaksi, korkeammaksi parhaaksi. Ota nyt aikaa itsellesi, anna itsellesi ja muille aikaa, vähän aikaa relata, rauhoittua, hengitä. Hengitä, hän sanoo. Jos sinusta tuntuu, että olet osunut jonkinlaiseen esteeseen tai jopa, että olet mokannut jossain asiassa, niin nyt on hyvä aika funtsia että, ja reflektoida, että mitä sä voit tehdä eri tavalla seuraavalla kerralla. Ole rehellinen itsellesi. Ja jos se tuntuu pahalle, sun nykyinen tilanne, niin muistuta itsellesi, että kaikki kulkee sykleissä. Tämäkään ei tule kestämään ikuisesti. Noin. Semmosta. Kertokaa fiiliksiä vähän, että miten teillä on tämä auringonpimennys tulossa tai miten se otetaan vastaan. Oletteko kauhussanne vai innoissanne? Onko teillä ollut fyysisiä oireita? Onko siellä muuta zombikerholaisia mun lisäksi? Mutta joo, jos olet tilannut kanavaa, niin arvostaisin kovasti, jos voisit sen tehdä tai heittää peukun. Tykkää sitä kelloa, niin ei mene uut videot ohi. Mä palailen sitten ensi kuun puolella, eiks niin? Ihanaa vappua kaikille. Ootte mulle ihan älyttömän rakkaita. Kiitos, että olette jaksanut mun seurassa. Ja me nähdään taas. Moi moi.